Moi, mä oon Janne Tähkä. Pelasin joskus salibändiä muutama vuosi sitten, muutaman vuoden, ja nyt olisi tarkoitus tarkastella salibändiä hieman erilaiselta kantilta. Katsotaan, mitä saadaan aikaan. Tällä kertaa mennään morjestaan Markus Huhtimoa. Tuolla toimisto, sinne on ihan turha mennä. Markus ei todellakaan ole mikään toimistohessu, eiköhän se jostain varasto alimmasta kopista löydy. Sitten lähdetään katsomaan. Markus on tuolla. Mennään. Tosta kun mä lähden vähän muiluttaa Toivoniemeen. Vähän parempi fiilis tänään. Kiva ottaa pyttyhimoa tänään. Vähän semmonen vähän kämmentä ja vähän rykärille. Vähän muiluttaa. Ottaa vastaan vähän jengi kyllä huutaa joku 6 vuotta mun nimeä, kun mä tästä myllytään. Joo, vittu, se ei mennyt. Ei oo todella. Moro äijät. No, se meni poikki sitten. Aika helposti meni mukaan. Joo, ei nää kestä nykyään enää mitään. Toista se oli silloin, kun veti Jolli Flexi, vai mitä ne oli. Kunnon vehti. Ei, 10 putkeen. Hei Markus, nyt kun on saatu sut vihdoin viimein kiinni tai löydetty sut, niin ensinnä mitä kuuluu? Kerro vaan, mitä kuuluu. Jos mennään salibändiin pelkästään, niin miten monta vuotta sä oot nyt kaiken kaikkiaan salibändiä pelannut? No 13-14 vuotta suurin piirtein tulee pääsarjatasolla. Siellä on 1 divarikaus haarukas myös. Aika pitkään tässä on niinku kahvattu reikäpalloa, en tiedä onko liiankin kauan. Puhutaan tästä viimeisimmästä mahdollisuudesta, mikä sulla oli. 5. finaali, viidennet vetäjät, rankkuskaba. Millaisia juttuja päässä pyöri? No kyllä siinä tietysti pyöräsi kaiken näköisiä ajatuksia tietyssä määrin, että ensinnäkin eka tilanne oli se, että en muista meidän vetäjäjärjestystä. Siinä kuitenkin tuli epäonnistuminen ja me oltiin siinä byyri takana, eli selkä seinää vasten. Teet, ollaan mukana, ettei leikki loppuu siihen. Ei ollut mitään hyvä rento fiilis. Totta kai siinä niin miettii, että oikeasti että huikea tilaisuus. Niin kuin sanotaanko näin, että kun mä pallon panin keskipisteelle ja riplasin siinä sen muutaman sekunnin, niin siinä niin kuin tavallaan aika paljon kulminoitu siihen tilanteeseen, että miten tämäkin räkänokka oikeasti niin yhtäkkiä on tällaisessa tilanteessa. Ei siinä mitään, sit sä lähdet sen pallon kanssa. Jokainen, joka vetää pilku, oli se sitten puumakapin pilkku vai oli se tollainen, niin ei se suoritushan pitää olla aina samanlainen. Ei se sinänsä niin kuin vaikuttanut, että teekö mä jotain sinne tai jotain tänne. Mä olin jo päättänyt ajoissa, että mikä on mun juttu, millä mä olen ansainnut sen paikan ja sen mä tein. Ja mä tein sen. Vituus meni. Mä ihan liikutuin, kun Markus puhui niistä hirveän jännistä hetkistä salibändin parissa. Voiko sun mielestä tollaisia hetkiä jollain tavalla valmistautua kautta harjoitella? No, varmaan joku Tamminen sanoisi, että pitää lukea joku kirja ja miettiä niin oikeasti, kaivaa itsestänsä jotain tosi syviä tunteita ja näin poispäin. En mä tiedä, voiko noita nyt silleen niin oikeasti tommoseen valmistautua. Onko Suomessa milloinkaan ollut tällaista tilannetta? Ja sitten se tuli mulle.
tällä kaudella niin lankesko monta rankkarivetopaikkaa itse asiassa? No sehän siinä hauskaa oli, että oli se ensimmäinen ja viimeinen tällä kaudella. Markku Kouvolasta kysyy ihan kylmästi, että miksi tämmöiseen ratkaisuun päädyin, että pitäisi niinku neulaa yrittää, kun olisi voinut tehdä varman maali. Mikä on varma maali? Niin, tämä oli mun mielestä niinku huikea kysymys, että jos tämä Markku Kouvolasta, niin jos hänet löytyy se varma maali, niin mä otan aivan saletisti hänet joukkueeseen ja hän on mulla aina vetäjänä, koska se on salibändin mahdoton tehtävä. Maailman ensimmäinen, jos pystyy tekemään varman maali. Mun mielestä niin loistava veto varma maali, mutta multa ei löydy sitä, sori. Jaska Keimolasta todennut kylmästi tälle, että loistavaa, että Huhtimo ei onnistunut. Muuten tuolla 500 junnoa erällä treenaisi ilmaveiviä. Mä voin oikeasti maksaa niille kaikille 500 junnulle ne mailat ja vetää niitä seuraavat 3 vuotta ilmatteeksi, jos ne oikeasti mun ansiosta sen tekee. Meitä on moneen junaan, Mennään näillä. Itse miettinyt tätä asiaa aika monestikin, siis ihan myöskin vähän pitemmällä syklillä kuin ihan vaan 1 kauden syklillä. Että oikeasti niinku, mun mielestä se on jopa käsittämätöntä tässä meidän pienessä tuppukylämaassa, että ensinnäkin joku tuo laji jonkun semmoisen ominaisuuden, mitä missään muussa lajissa ei ole. Sitten se pystyy Silviä ratkoa pelejä tai se pystyy tehdä kentällä jotain semmoista, että yleisöt rakastaa, yleisöt tykkää, saataisiin kerrankin puffattua jollain. Välillä tuntuu tosiaan silleen niin kuin suorastaan naurettavalta, että kuitenkin tähän lajiin salibändiin on Suomen maankamaralta kundi tuonut. Kaikki ei välttämättä tiedä, kuka sen on tuonut, mutta jos miettii oikeasti Janne roolia kyseisessä niin kuin setissä, niin se on kuitenkin tehnyt jotain poikkeuksellista tässä lajissa. Niin sitten enemmän tai vähemmän se alkaa koko aika se massa jyrää yli ja sitten se teilataan. Niin se on mun mielestä niin kuin erittäin harmi lajin kannalta. Markuksella on ollut ihan huikea ura. 16-vuotiaana aikuisten peleissä ensimmäisen kerran ja sen jälkeen 14 vuotta putkeen. Ja mitenköhän ura jatkaa? Toivottavasti Markus jatkaa. Mailakin siinä taisi katketa sitten heti sen rankkarin jälkeen, että onko tämä vielä tallessa Maila? No joo, ei siinä fiiliksessä ei hirveästi enää jäänyt katselemaan, että mihin ne tikupätkät meni. Tai no tietysti ehkä nopeasti toivoi, että kunhan nyt ei siitä kukaan hirveät osumia ottanut siitä, mutta kyllä ne jäi sille tielle. Eli Mailalle kävi vähän niin kuin samalla tavalla kuin mikä nyt Sydneyltä olympialaisten hävisikö se kiekko vai hanska vai mikä se hävisi. Ja iso keräys järjestettiin. Olisiko joku tämmöinen idea tähänkin paikkaan, että saataisiin Maila takaisin, niin hyvä? Hei, todellakin. Pala historiaa on kadoksissa ja sinä oot sitten palomies, vaksi, hallivaksi, ihan mikä tahansa junnu, jos se Maila on tallessa. Lähetä se mulle, ota yhteyttä Fatpipelle, ihan sama mihin, kyllä sä jostain mut löydät. Jos se Maila löytyy, niin mä lupaan tehdä sulle uuden Maila. Pannaan semmonen, mikä kaveri haluaa. Tällaisia persoonia ehdottomasti tarvitaan suomalaiseen salibändiin. Markus on tärkeä kaveri salibändille. Jos se saisi uuden paikan jossain tiukassa hetkessä, niin näyttää veivi uudestaan, niin mä luulen, että se olisi niin kuin mahtava päätös uralle.